puoli, että te pääsette itse näette minun videon avulla seuraamaan, mihinkä suuntaan se summa on edennyt. Ja sitä kautta sitten, mitä arvottaa jouluna. Mutta joo, heippa! Työpäivä paketissa, mutta nyt on jännä äärellä. Pitäis lähteä pemarikatasta, mutta katsotaan kuinka käy. Mennään seuraavaksi konttoriin. Ja nythän varmaan kaikkia kiinnostaa, että kuinka siellä katastuskonttorilla kävi. No nyt tällä kertaa ei käynyt mitenkään hirveän hyvin. Voi helekkari, helekkari. Pitää ruveta miettimään tässä vähän juttuja. Joo, ei mahan mitään. Turha tässä on joojotella. Niitä joojomiehiä riittää niin sanotusti maailmassa ja se ei yleensä hirveän pitkälle kannata. Ne sillä pähkeillä, että pitäisikö sitä XRP:tä ostaa niin sanotusti tai Cardano vai pitäisikö sitä mennä salille. Ei kannata miettiä. Tehkää, jos tuntuu sille. Se vie pitemmälle. Mutta joo, tässä tapauksessa kun Pemarille tuli hylätty, niin oli Jousista kyse. Jousissa oli vähän ongelmaa, niin minä otin tuossa muutaman pikapuhelun iskelle ja muutamalle kaverille, että mitä tehdään. Niin tulin siihen tulokseen, että tilaan sitten kerralla alusta sarja ja sitten iskemiin, että minkä päälle se kannattaisi viiä, koska aika helekkarinmoinen homma vaihtaa kaikki Jousit itse, jos ei ole varsinkaan nosturia eikä paikkaa. Niin AI teki Seinäjoella Pemareista kaikista paras noita huoltamaan ja siltä saa muuten helkkari hyviä ohjelmia Pemarein lisäksi. Tulee vähän poveria niin sanotusti lisää, niin AI tekille varasi aikaa. Niin nyt pääsitte kahtomaan, minkä näköinen tästä Pemareista tulee. Ja nyt tuli itsellekin vähän vimmaa ehkä laitella tätä Pemaria eteenpäin. Toteutetaan niitä juttuja, mitä te kommenteissa laittanut, mitä kannattaisi tehdä tuolle Pemarille. Joo, kaverihan laittoi viesti, että vie suoraan tuota paalu. Eihän nyt herra jumala tämmöistä kultaa lähetä paaluun viemään. Mutta joo. Nyt lähdetään salille, eikä meinata menemään salille. Osa aina meinaa, että pitäisi tehdä ja pitäisi tehdä niitä ruokia, eväitä mukkaa, että pysyisi kunnossa. Tehkää niitä. Ei voi olla niin kiire, tai itse asiassa voi olla. Siis oikeasti voi olla. Ja voi olla monenlaisia syitä ihmisillä, että ei pysty, mutta minä lähden nyt sen salille. Minä en ole enää semmonen joo-joo-mies. Joo, ei paljon jälkikasvulle jäänyt kerrottava. Itse asiassa käsitärissä ihan saakerissa tällä hetkellä. Niin kuin huomaat, että kasvua ja punauttani on veitty reenin tosissaan. Itse asiassa tällä kertaa jäikin jälkikasvulle kerrottavaa, koska nyt tehtiin 10 sekunnin respausella, eli ekana tein tuo penkkiä, taisin tehdä 8. Sitten otin 10 sekuntia happea, sitten lähdin vetämään uudestaan, ja niin sanotusti se jäi vailureen, ja se oli tämän reenin tarkoituskin, että se jää siihen. Se kasvattaa maksimaalisesti lihasta, ja se vie eteenpäin. Toi on semmoinen juttu, muuten sitten toi vailuren juttu, että moni ei uskalla päästää sinne asti, vaikka olisi varmistaja, koska se on semmoinen, miten mä sanoisin, onhan se jännittävää mennä sinne. Vähän niin kuin mukavuusalueen ulkopuolelle, koska ihmiset tulee sinne, no nyt tuntuu vähän olokapäässä, jätänkö nyt tähän? Ei, se vetää loppuun asti. Se vaatii tätä pääkopalta. Silloin kun päästään sinne, niin silloin tietää, että tehdään tosissaan töitä. Ja nyt haluan sen verran kertoa, laitan teille klipin, minkälainen tuo Same Goal-ohjelma on tavallaan, mistä minä niin kuin katson näitä reenejä ja sinne tulee kaikki näköisiä. Matias Niemikin tekee muut valmentajat tekee julkaisuja. Sitten minä yleensä katon aina ennen kuin menen reeniä, niin katon sen läpi mitä on, niin sitten se fokus on jo siinä reenissä. Mä heitän klipin tähän, minkä näköinen se on. Joo, itsellä kolmas viikko menossa niin sanotusti reeneistä ja reenit kulkee ihan mahtavasti. Tuosta sovelluksesta niin sen verran mainin, että se on nykyaika, siltä löytyy ravinto-ohjelmat. Sinne voi itse päivittää, jos joku asia mietityttää, valmentajat vastaa siihen. Siltä löytyy ravinto-ohjelmat, niin kuin itsekin tein. Käyn joka sunnuntai hakemassa ruuat Prismasta, niin mä katson tuota sovelluksen kautta, että mitäs kaikkea mulla pitikään olla. Ja homma jääkaappi ne täyttä. Sitten ne valmistaapi siinä heti. Aina 3 päivän välein ne ruuat. Se on tosi simppeliä. Ja eikö tuosta kannata tehdä niin sanotusti liian raskasta ja vaikeaa tuosta hommasta, koska sitten tulee niitä ohisyöntejä ja se homma kussee niin sanotusti. Ja sama juttu reeneistä. Osta jo liikaa vettä fokusta siihen, että kun päivän mietitte sitä reeniä, niin se homma voi jopa lannistua. Eli mä voisin sanoa semmoisen vinkin, että reeni matkalla ja vähän ehkä ennen reeniä käydä puhelimella läpi, että mitä siellä reeneissä olikaan. Ja sitten se fokus jo kääntyykin siihen reeniin. Sitten työ pystyy antamaan sen 100% homman siihen. Niin ei tule turhaa semmoista ressiä ja semmoista. Mutta hei, tähän väliin on pakko mainita. Hitto viekö se katkesi. Tosiaan kuuntelin tuota Pullmentulat-kirjaa, niin siellä on muuten hyviä pointteja. Mä heitän kuvan sitä kirjasta tähän. Iso
peukkusille kirjalle. Suosittelen mennä kuuntelemaan äänikirjan. BookBaitista ainakin löytyy ja varmaan monesta muustakin palvelusta. No niin, täällä ollaan meikäläisen studiossa ja meikäläinen suunnittelee uutta videoprojektia niin sanotusti. Laitetaan Man Cave uuteen usko, ei vaite, tää tulee tilaajille. Sitten kun on 5000 tilaajaa meikäläisen kanavalla täynnä, kuinka se toteutetaan, jaatte näitä meikäläisen videoita ja tykkäätte ja kommentoitte näistä videoista. Ja sitten uudet katsojat tilaa tämän kanavan, sillähän myös saadaan se kassa. No, mitä sitä hyötyy sitten kun otti tilaatte mun kanavan? Tehdään tämmönen videoformaatti. Meikäläisen videoilla pyörii näitä YouTube-mainosvideoita, niin siitä osasta summasta, mitä mulle tulee, niin sijoitetaan kryptoihin ja tiettyjä kohteita, että voitte kommentoida, mikä voisi olla hyvä kohe, mihin itse asiassa voisin sijoittaa sen mainostulorahan niin sanotusti. Ja sitten kun se mainostulo lähtee poikimaan, siellä kryptoissa se raha otetaan joulukuussa pois ja arvotaan pleikkari vitonen teille katsojille. Näin. Näin se homma hoituu. Eli periaatteessa jos mä saan loppuvuoden aikana mainostuloja kassaa vaikka tonni, niin sijoitetaan siitä 50% eli 500€ kryptoihin ja katsotaan minne se 500€ etenee. Ja siitä tietenkin joudun maksamaan verot sitten, kun mä ne kryptot myyn pois. Ja sillä rahalla osataan se PS5 ja laitetaan teille katsojille arvontaa. Tai esimerkiksi lahjakortteja, että itse voitte heittää ideoita. Tehdään erikseen niiden pohjalta vielä tämmönen video, missä sitten sijoitetaan tavallaan niihin kryptoihin niitä meikäläisen YouTube-mainostuloja. Mähän en ole vielä yhtään saanut niitä. Ne on tulon päällä. Ja sitten kun saadaan se, ja mihinkä se potti etenenkään. Elikkä mitenkä saatais kassaa mahdollisimman isoin potti tavallaan loppuvuoteen. No sillä, että katsotte niitä mun videoita ja sillä, että ne etsitään hyvät kohteet yhdessä, mihinkä lyydään kiinni se tavallaan niin sanotusti se 500, vaikka jos päästäisi esimerkiksi 500€ jollekin ilivellä, mistä laitan 2500, laitan tavallaan johonkin teidän kohteeseen, mikä sitten yhdessä päätettiin. Tietenkin minä itse päätän, mihinkä mä laitan se, minkä uskon nousevan. No joo, katsotaan mitä täällä voisi olla hyviä kohteita jo alustavasti. Mutta tähän väliin, kiitos kun katsoit videon, nähdään seuraavalla videolla. Ja oliko muuten hyvä idea? Olihan tämä. Hei, tässä on tämmönen pelikolikko Gamer. Tässä voisi olla potkua. Kahtokaa missä se on ollut ja minnekin se on dipannut. Tässä voisi olla yksi vaihtoehto. Mutta hei, tässä videovarmuutissa on sekin hyvä puoli, että te pääsette itse näette minun videon avulla seuraamaan, mihinkä suuntaan se summa on edennyt. Ja sitä kautta sitten mitä arvottaa jouluna. Mutta joo, heippa!